No niin. Joo. Hatteng, eli Sturfjordissa ollaan ja niin tuttuja ääniä on taas. Siis en tarkoita tuota hälytysajoneuvon ääntä tietenkään. Täällä ajetaan ihan rajoitusten mukaan ja joskus vähän allekin. Mutta siis no linnut. Merilinnut mitä tuossa kuuluu ja näin, niin ottiko siellä joku muuten sakoo? Se pysäytti varmaan se auto, en tiedä. No, näitä sattuu. Joo, eli kävin tuolla kirjastossa kysymässä, että tuleeko sade vai ei. Siis tietokoneelta. Ja ei, tietokoneen mukaan tulee sadetta. Ei Hattenkii, mikä on tämä paikka. Ei Sturfjordii, mikä on edelleen sama tämä paikka. Eikä tuu Siipotteni. Ei tänään, ei huomenna, niin eihän mä rupeen mitään mökkiä nyt sitten ottamaan tietenkään hyvänä aika sentään. Maksaa 7 tai 80 terve vaan. Tai niinku sillä Brentjellin leirintäalueella, minne mä olin menossa, niin halvin mökki 420 Norjan ruunua. Elikkä sehän tekee 39,20 € äkkiä päässä laskettuna. Niin en mä lähde 40 laittaa niin mökkiä sen takia, kun on tämmönen keli. Hyvänä aika sentään. Joo. Niin ja pieni kuriositeetti tähän väliin. Eli tossa kun ajelin tänne päin sitten, niin Harrihan oli tossa vaihtamassa sadevehkettä päälle. Eli terve vaan Harri sulle, jos katsot tätä videoa. Että vielähän me tossa kohdattiin. Näin. Tämä on kauhean tuttu paikka, liiankin tuttu paikka. Ja mä ihmettelen, että miten mä oon niin monta kertaa ollut yötä täällä. Kun tässä on hirveä autojen melu, meteli. Tuollahan mun teltat on aina ollut tuolla noin, milloin missäkin. Tuolla ja sitten tossakin oli tyttökesun kanssa tossa noin. Ja siis hiljeneihän tää meteli iltaa, kun eihän se ole tämmöstä koko aikaa tietenkään, mutta en mä tänne varmaan nyt jää yöksi. Mä menen tonne Siipotteliin vähän parempaa paikkaa, näette sitten mikä se on. Mut nyt syö makaronia, mä oon pessyt tomaatin. Mä ostin 3 tomaattia eilen ja banaanitertun, niin 20 €. Kuulitte ihan oikein. 4 tomaattia ja 5 banaania. 20 €. No miten se on mahdollista? Ne oli pantu semmoiseen laariin, mitkä menee vanhaksi pikkuhiljaa, mutta ei mitään vikaa. Niin kruunun kilo. Eli 10 € kilo. Tai oikeastaan 8,9 €. Tänäänkin voi käydä. Moi moi. Nyt mä alan syömään. Sipulileipää ja tomaattia, niin kyllä käy hyvin yhteen.
löytyy aivan täydellinen paikka, ei ole itikkaa, kun ei täällä pysy pipokaan päässä. Tuuli käy, suule siinär, tirve. Ja tämä tarkoitin, kun mä soitin vaimolle äsken, että vähän samaa rantaa, missä aikoinaan poikien kanssa soveltiin kumiveneellä. Darport tuolla. Onhan tämä valtava hieno paikka tämä. Siinä on sitten aamulla voi pestää nokankin. Nenään, silmän. Tuolla me olimme silloin aikaisemmin tuossa puron varressa, mutta nyt minun on täällä ylempänä. Tähän on tullut hyvä tämmönen ajoitua. Mutta aamuvesipesu on siinä, kun joki menee tuossa. Ettei vain tuuli ole liian kova. No ei ole. Mutta en minä tuli ja lähde tekemään, täällä on 20 paikkaa. Tulejohtaja ykkönen tuolla. Tulejohtaja kakkonen tuolla. Ja tuolla katsokaapas, tuolla on Etelä-Euroopasta on motoristilauma, on italialaisia kavereita tuolla, pitävät nuotio tuolla. Minä huomasin nimittäin, pyörät oli parkissa, näitte varmaan siinä Vilmillä. Näettehän, kun tuossa menee tuolleen, noita pyöriä on rivissä, niin minä katsoin, Italian rekkarit on niissä. Mutta ne saa olla siellä rauhassa, en minä lähde niitä häirittämään. Joo, se on tärkeää, että ei ole itikkaa. Saa olla rauhassa, ettei etelämies huijo suotta. No niin, ja se on siipootteni ykeä tuolla noin nyt on. Tähän on tullut penkit ja pöydät. Tämä on tämmönen, mikäli ei perintöpaikka, tämä on kauppapaikka. Tuossa on noita tauluja, minä voin lukea teille. Ennen kuin ollaan pystyttämään telttaa. Tämä on saksalaisten tukikohtana ollut koko tämä vuonon pohja. Kyllä työ varmaan muistatte ja tiedätte, kun minä olen esitellyt teille tätä näin. Ja tuolla mäellä nyt, kun ei näe vaan mitään, niin siellä on se saksalaisten entisöiden bunkeri, jossa minä olen yöpynyt silloin yksi kesä. Kolmas veijen on se paikka. Sinne vaan kestää se pari tuntia kavuta sinne. Tännehän pääsis melkein vaikka ja millä, mutta ei ihan autolla, kun tuolla oli kivet edessä. Joo, Enduromiehen paratiisi on tämä varmasti. Tai ainakin melkein semmonen. Katsokaapas. Täällä on lestaatiolaisista kerrottu, mutta ei siitä se enempää. Nalluvuopion markkinapaikka, pohjoisen mööttipaikka. Tännehän meidän pitää perustaa tuota jutaus. Pohjoisen jutaus tänne näin. YK-perän markkina on yksi vanhimmista ja tähellisimmistä Pohjois-Norjassa. Ensimmäinen markkinapaikka oli Nalluvuopiossa täällä näin. Se ulottui Fieruosta kohta Pahtaa molemmin puolin tämän päivän E-tietä. Se saattaa nähdä vielä tääpänäkin jälkiä paikan maastossa. No niin. On se ollut tuonnekosta toimintaa silloin, kun ei ole mutteripyöriä ollut vielä. Vain tommosia ahkioita ja poropulkkia on ollut. Tämän näköinen jutaus meidän pitäisi pitää. Tämmönen yöyhdistetty yöjutaus ja markkinajutaus tänne. Olisiko se hyvä? Sarjassa me motoristeja. Kauhea kiire on kappiin niillä kaikilla. Ui mahuutu. Osa jo jää laumasta. Oottakaa nyt, oottakaa, kun kaikki ei kerkee mukka. Kappiin, mihin hinnalla millä hyvänsä. Nonni. Tästä vain alkaa teiltä muodostumaan pikkuhiljaa. Iltakin lähestyy, tai onhan se jo varmaan kello 7 Suomen aikaa, ja tästä se vain lähtee tämänkin homma käyntiin. Mutta kävipä äsken tuossa kaksi suomalaista rekkamiestä, vaan ne englantia yritti ensin puhua, kun ei tiennyt minkä maalainen minä olen. Joo, ne kahto sitten tulivat lähemmäs tuohon noin, ja
sanoi, että on kylmä tuo tuuli. Mä että no kyllä se on aina pohjoistuuli on kylmä, mutta eihän se nyt ole kylmä. Joo, ja se vain sitä, että on kalt on ja kalt. Ja englantia yritti ja minä sitten lopulta kysyin, että ootko sä paikkana tuulla? Ootko pyörämiehiä kanssa? No ei se sitten heti ymmärtänyt sitä ja mä että onko sulla moottoripyörää? No ei hänellä oo, että mä että no elää sanoa, jos vaikka ensi viikolla tai ensi kuussa. Ei hänellä oo koskaan. Mä että elää sano koskaan. No sit kun mä näytin tuota huurelätkää tuota noin, että jos haluaa käydä minun kanavalla katsoa huurevideoita, niin tästä vain, niin sit se kysyi meiltä, että ai huureita, no tiedätkö sä mikä se huure on niinku suomeksi? Tottahan minä tiedän, kun minä itse oon se huure, minä sanoin sille, että kyllä minä tiedän sen, että mikä se on se huure. Poika silloin mukana ja logistiikkaa opiskeli. 30 vuotta sitten hän on täällä jäänyt rekka, talvella myös. Joo, ei näy polman veijeni. Nyt mitenkään päin kyllä tuolta, että se on pilvikerros matalalla. Mutta pääasia on se, että ei sada. Herralle kiitos, että on taas tämmöset säätyypit antanut satunnaiselle matkaajalle. Ja kyllähän tuolla paistaa aurinko, se teltta kuivuu kyllä tässä, vaikka ei aurinko paista, nimittäin kun se tuuli käy tässä silleen mukavasti. Niin kuin se rekkamies sanoi. Ja toinen ei puhunut mitään, en tiedä, se oli niin nuori poika, se ei uskaltanut. Eikös tää telttaala ole niinku hahmollaan jo? Aika kireellä on kankaat siinä, että kyllä hyvin kuivaa. Nyt vois lähteä vähän niinku kertaamaan, muistelee maastoa. Missä aikoinaan on ollut teltat ja autot ja tälleen näin, että tota niin. Kyllähän tää aina pikkusen muutautuu. Muotautuu niin kuin uudelleen tämä ranta, kun tämä on vähän erilainen aina joka kerta. Mutta tämmöistä väylää ei tässä ole ollut aikaisempi kyllä, että tämä on uutta tämä. Mutta se oli hyvä, että tänne pyörällä pääsi. Ihan älteellä ja vingilläkin pääsee kyllä.